Moi vaan. Tää on nyt se ohjelma, josta aina puhutaan. Tän nimi on Subilla on asiaa ja meillä on täällä vieraana Sauli. Moi Sauli. Morjesta. Kiva kun pääsit tulemaan. Joo, oli kiva tulla. Sauli on täällä sen takia, koska lauantaina alkaa Sauli ja Nikon parhaat pätkät -niminen ohjelma ja se tulee kello 17.30. Joo, nyt mä muistin. nyt meni oikein. Kerro nyt vähän, mikä on Sauli ja Nikon parhaat pätkät? Sauli ja Nikon parhaat pätkät on sellainen, että me käsitellään siellä niinku videoita eri puolilta, tai katsotaan videoita eri puolilta maailmaa, eli ihmisten erilaisia niinku tapoja, ja sitten se on tämmöisiä Guinnessin-ennätyksiä, ja sitten on vähän niinku eläinaiheita, ja siis ihmisten tyyliä elää eri puolilla maailmaa, me käsitellään niitä, ja sitten yritetään vähän niinku kokeilla niiden tämmöisiä juttuja, mitä ne itsekin tekee siellä, että me yritetään tehdä niitä niinku itsekin sitten siellä studiossa. Onko sulla joku esimerkki, mitä juttuja? Tällainen nainen, en muista mistä puolelta maailmaa, mutta oli tosi hauskaa ja viihdyttävää. Sen elämäntapa oli, tai sen suurta nautintoa oli syödä hiekkaa. Niin sittenhän meidän tietenkin pakko oli itsekin kokeilla tätä, että me syötiin sitä hiekkaa. Voin sanoa, että ei maistunut hirveän hyvältä. Okei. Onko siellä sitten, mä oon kuullut, että teillä on myöskin vieraita mukana? Joo, siis ei ole joka jaksossa, että silleen, että aina jossain, että se ei pääsääntöisesti niinku liity siihen, että meillä olisi joka jaksossa vieras, vaan siis aina välillä tulee olemaan vieras, joka katsoo meidän kanssa sit näitä videoklippejä. Tai sitten vieraatkin syömään hiekkaa? No jos vierat haluaa syödä hiekkaa, niin sitten, mutta siis voidaan me pakottaa niin kuin väkisinkin, että täältähän ei lähdetä ennen kuin te syötte tätä hiekkaa. Miten kerro, tässä on aika jännä juttu, miten tämä ohjelma sai alkunsa ylipäänsä. Joo, eli niin oli siis joukko, joka teki adressin, että Sauli ja Niko takaisin TVC, että suurkiitos niille, että teitte adressin ja lähetitte sen Subille, eli me saatiin sen kautta sitten tämä meidän ohjelma, ja sitä vartenhan me tehdään tätä ohjelmaa, että se on niinku semmoinen juttu, että me halutaan ainakin niille tämä ohjelma tehdä, että mä veikkaan, että teitä varmaan kaikki kiinnostaa sitten, mutta ainakin niitä varten me tehdään siis ohjelma. Okei, mutta tosi hieno juttu. Joo. Tossa kaikille vinkkinä vasta, että kun haluaa telkkarin töihin, niin kannattaa hommata paljon kavereita ja kirjoittaa adressi. Niin. Itähän me se kirjoitettiin tietysti. Aivan. Millaista on ollut tehdä TV-työtä? No hauskaa. Siis silleen, että mulla ja Nikol menee niinku kahdestaan silleen niin hyvin, että jotenkin synkkaa toi ja siis on tosi luontevaa, että kumminkin tää ohjelma on sellainen, että me ollaan kumminkin siinä omat itsemme vaan, niin silleen aika helppoa, mutta onhan se niinku aika jännä nähdä, että miten tällaista ohjelmaa tehdään, että eihän mä ikin niinku tehnyt, että tää on ihan uutta. Onko se ollut helpompaa vai rankempaa kuin mitä sä olisit kuvitellut? En mä sanoisi mitenkään hirveän rankkaa, kun me Nikon kanssa tehdään, niin meillä on niin hauskaa kahdestaan, että et ei se niin hirveän rankkaa ainakaan meille ollut, mutta niin, just että se olisi vaikeampaa, jos me oltaisiin jossain koko ajan rooleissa ja näet, jos olisi oikeasti tekisi jotain näytelmää tällaista, mutta me ollaan kumminkin ihan omat itsemme siinä, niin mun mielestä se menee aika luontevasti. Eli se on ihan sitä teidän tuttua juttua, mitä on nähty jo Joo. Aiemminkin teitä. Näin. No, mutta se kuulostaa hyvältä. Miten, siis te olette kuitenkin nyt vuoden päivät suunnilleen aika tiiviisti pyörinyt yhdessä. Eikö niinku ikinä ala se toisen naama ottaa silleen niinku? Ei, siis tästä me ollaan just puhuttu, että siis vuosi ollaan tässä oltu niinku joka päivä tekemisissä. Että jos ei nähdä, niin sitä ainakin ollaan niinku puhelimella niinku yhteyksissä, mutta ei ole ruvennut Niko naama vielä niinku ärsyttää. Että ehkä teillä oli niinku sen verran hyvä lähtö tähän juttuun. Te kuitenkin kattelitte toisianne aika tiivisti siinä heti alkuun, kun te tapasitte. Että niinku BB-talosta. Niin, vähän niinku jatkanut sitä samaa juttua. Ollaan, niin kuin voi sanoa, että 2 kuukautta ollaan asuttukin yhdessä sillä, että kyllä siellä nyt ainakin näkee, että toimiiko kemiat. Aivan. Ootte sitten muuten kattonut tämän vuoden BBtä? Joo, siis en ihan joka jaksoa, mutta kyllä aika tiiviisti on seurannut. 24H7 en ole kattonut, mutta siis kyllä nämä päälähetykset ja aina sunnuntai-lähetykset on pakko katsoa. Niin, silloin jännittää niitä. Onko nyt, mitä sä sanoisit verrattuna, sulla on kuitenkin aika niinku hyvä tatsi tuohon viime kauteen, niin millä tavalla tämä ehkä ero siitä? No, semmoinen suurin ero varmaan, että meillä oli ainakin siellä, kun me oltiin talossa, niin ehkä vähän parempi tämmöinen ryhmähenki. Et mä oon katsonut, että ne on aika paljon että ne vaan hirveästi makaa siellä, että ne ei keksi sit itse mitään, ellei niillä tuu jotain tehtäviä. Et me justiin oltiin pihalla aina pelaa kaikkea käsipesistä ja tällaisia leikkejä, polttopalloja ja tällaista. Että ne vois vähän keksiä tämmöistä aktiviteettia, että jos niille ei sanota jotain tehtävää, niin sitten ne vois sitten keksiä aina jotain. Onko sulla suosikkia siellä talossa? Tai Cheryl on niinku mun suosikki. Entäs Inhokki? No ei se nyt ainakaan nyt ole Inhokki. Okei. Hei, Sauli ja Nikon parhaat pätkät siis ensi lauantaina kello 17.30. Kyllä. Ja Subilla asia taas viikon kuluttua, silloin taas uusi mielenkiintoinen vieras. Moi!